Teräksen lujaa osaamista. Kronimo. Islantiin ja Pohjois-Amerikkaan. Mukavasti ja nopeasti. Iceland Air. Ja katsotaan sitten, mikä on ratkaisu, mutta juosten mennään. Se on nyt itse asiassa sitten Donovan Hayden, kuka juoksee. Hayden tulee sitten tekemään tämän touchdownin. Ja ensimmäinen pallokato Haydenille ja pallo maalissa. Ja nyt rukevat sitten näyttävät repeävän. Steelers on kaksi kertaa päässyt hyökkäämään loistavalta paikalta. Ja nyt sitten Hayden kärrää itse pallon maaliin. Ja sieltä tulee hyvä blokki sieltä etu edestä ja linja hoitaa tehtävänsä. Ja Hayden aika helppo työ sitten loppujen lopuksi pistää pallo viivan yli ja näin lukemiksi 33-13. Ja jälleen kerran linjan vasemmalta puolelta, en tiedä onko sieltä sitten huomattu valmennusjohdon puolelta Kuopiosta, että vasen puoli Royalsin linjasta on sitten ehkä heikommalla hapeilla, että siellä nyt Bellin iso maali oli ja tuo äskeinen iso juoksu myös oli vasemmalta puolta linjaa ja nyt Haydenin touchdown myös juostiin keskeltä tuosta vasemmalta puolta linjaa. Eli siellä Roope Korhonen ja Bartosz Bednarczyk ovat sitten hoitaneet hommansa mallikkaasti ja potku lähtee ja taitaa myös tämä potku sitten mennä haarukkaan. Kyllä vaan ehkä yksi lisäpiste tulee, eli 34-13. Ja nyt voisin melkein sanoa, että jos tällä hyökkäysvuorolla sitten Royas, kun pallon saa, jos tällä hyökkäysvuorolla Royas ei pysty touchdownia tekemään, niin voisin melkein sanoa, että hyvää matkaa Vaahtera Maljaan sarjan osia Kuopio Steelers. Kyllä on, näyttää vaikeille tilanne Royalsin kannalta. Tämä alkaa muistuttaa hetkellä enemmän ja enemmän viime vuotista spagettimaljaa, missä Kuopio myös tällä kentällä Helsingin Wolverinesin voitti. Hyvin samankaltaista tilanteesta, tosin silloin molemmat joukkueet oli hyvin hyökkäyspainotteisia, mutta Steelers sai ne tärkeät pysäytykset tehtyä ja sitten loppujen lopuksi voitti pelin, kun pikkuhiljaa kohti neljättä neljännestä tilanne vähän repesi käsistä.